käymme raflassa kerran viikossa syömässä. Kuulosti pateettiselta, se toimi. Mä arvostan valtavasti sitä, mitä Persut teki politiikalle Suomessa. Ja tietyllä tapaa niin kuin toi takaisin sen politiikan voiman. Ylioppilaskuntamaailman puolella niin tietystikin siinä oli valtava määrä jännitteitä, koska KY:n omaisuusmassa per jäsenhän oli aivan eri luvuilla. Oulussa, Lappeenrannassa tämä yliopisto-ammattikorkeakoulukombot, joka tuntui täysin niin kuin mahdottomalta ajatukselta, niin nyt niitä on rakennettu. Jos vesivoima ei ole niin uusiutuvaa, niin mikä sitten on? Ja sen kun riskitasot on niin kuin aivan eri luokkaa kuin vaikka ydinvoimalla. Kaikella energiatuotannolla on kiistämättömiä vaikutuksia luontoon ja sitä kautta meihin ja ihmiskuntaan. Eli ei ole niin kuin päästötöntä ja ongelmatonta energiamuotoa, se on selvää. Ehkä tässä taksonomiassa pitäisi välttää sitä, mikä on ollut mun mielestä koko tämän päästökauppajärjestelmän ongelma, kun sen ulkopuolella on vaikka kuinka monta toimialaa. Mä korostaisin, nyt ei pidä unohtaa, että kyllä meidän pitää niin kuin vähentää sitä energiankulutusta. Ihan aikuisten oikeasti ja isosti. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Meri Löyttyniemi. Tervetuloa. Kiitos Sami. Todella kiva olla. Hienoa. Me ollaan entisiä opiskelijakavereita tuolta HKK-ajoilta. Mennään siihenkin. Mutta otetaan tähän alkuun vähän sun taustaa. Sä oot Aalto-yliopiston kestävän kehityksen erityisasiantuntija. Ja mä ajattelin puhua EU:n taksonomiasta sun kanssa. Kauan tämä taksonomia on ollut pöydällä EU:ssa? No käsittääkseni jo useamman vuoden ja se on lähtenyt vähän niin kuin lumipallonomaisesti niin kuin laajenemaan ja laajenemaan pelkästään siitä rahoitus- ja sijoitussektorin asiasta hyvinkin laajaksi, että odotukset on kovat. Joo, ja mä pyysin, että sä katot kaksi edellistä jaksoa, oli tämä Tiina Landaun vastuullinen kapitalismi, jossa käytiin läpi näitä YK:n Sustainable Development Goaleja ja tavallaan sitten tätä ESG-sijoittamista, eli hyvää hallinnointitapaa. Ja sitten toinen oli Eija-Riitta Korholan meppimuistelmat, lähinnä ilkeitä ongelmia, jossa hieman ryöpytettiin vihreitä. Kummasta jaksosta sä tykkäsit enemmän? No ensi alkuun kohtelias vastaus, mä tykkäsin paljon kummastakin. Mutta ehkä erityisesti se Eija-Riitta Korholan jakso puhutteli sen takia, että se pisti ajatukset liikkeelle ja tuli paljonkin asioita mieleen, mitä mielellään niin kuin juttelisin hänenkin kanssaan. Et Tiina Landaan kanssa olin hyvinkin samoilla linjoilla. Joo, diplomaattinen vastaus. Ja, no ehkä tähän alkuun, niin sä olit jo silloin opiskeluaikana ilmeisesti hyvinkin lahjakas koripalloilija ja ainakin vieläkin oot kai korisfanaatikko tuolla päässyt Koripalloliiton hallitukseen. Ja tämmöinen, niin kuin, sehän menee tosi lujaa nyt Suomella. Onko tämä Ava Kuijer samaa tasoa kuin Lauri Markkanen sun mielestä? Pelaaja on niin kuin, tietysti aina hankalaa laittaa järjestykseen ja sanoisin, että kummatkin on aivan maailman huippua, kun me katsotaan heidän pelitasoaan. Siinä mielessä pistäisin samalle viivalle. Mutta jos me taas ajatellaan vaikka rahaa, mikä meillä niin kuin vanhoina kauppislaisina on tietysti lähellä, niin se on selvää, että liikutaan aivan eri luvuilla Laurin ja Avakin kohdalla. Ja toivon, että se kuilu vähän kapenisi tässä maailman urheilussa ja huippu-urheilussa. Ja sitten taas, jos ajatellaan tätä NBA-draftin varausnumeroa, niin Lauri oli muutama vuosi takaperin, hän oli 7 ja nythän Avak oli maailman 2. Eli siinä mielessä taas hän pärjäsi paremmin. Joo. Onko ne pelipositiot, siis Lauri on mun mielestä 3 pisteen heittokoneena myyty, onko tämä sitten Avakki enemmän takaa? Avak on selvä sisäpelaaja, että hän on sitten taas niin poikkeuksellisen pitkä naiseksi niin sisällä ja sitten taas Lauri enemmän ulkona. Joo, no mutta sä oot tuolla Tapiola Hongan johtoryhmässä ollut pitkään, niin mä oon tosiaan aika huono koriksessa ja ymmärrän sitä aika huonosti, mutta mä ymmärrän tosiaan, että se on mennyt siihen 3 pisteen heittopeliin ja sitten tavallaan tämmöistä full court pressiä tehdään koko ajan niin kuin todella aggressiivisesti. Niin onko tämä tämmöistä, mitkä teini-ikäiset tytöt pystyy hoitamaan näitä 2 asiaa? Vai miten se niin kuin tavallaan menee tuolla tasolla? No ehkä mä palaisin semmoiseen muistoon, mikä mulla oli omalla peliuralla. Meillä oli todella hyvä joukkue Karhunpojissa ja
muistan, kun Koripalloliitto otti meidän joukkueen käyttäytymisen jälkeen, meidän täyden kentä, koko kentän prässin jälkeen sellaiset säännöt, että pitää voida ottaa vasta puolesta kentästä prässiä, koska meillä oli otteluita, missä me voitettiin 142-7 ja tämän tyyppisiä. Ja sen takia sitten se otettiin tietyn ikäisissä junnuissa käyttöön. Mutta koripallohan on niin kuin prosenttia tilastopeliä ja sehän on mennyt tämän 3 pisteen myötä ehdottomasti siihen, että varsinkin aikuisjoukkueessa todellakin pitää heittää ja paljon sieltä 3 pisteen kaaren takaa. Junnuissa prosentit on vähän erilaisia, ne on niin paljon parempia sieltä läheltä, eli ykkösratkaisuhan on ajo ja virhe ja sitten ehkä se vapari vielä päälle. Mitä vanhemmaksi tullaan, sitten sitä enemmän sinne kaaren taakse ja totta kai se pallo pitää saada sisään, sittenhän vasta niitä pisteitä tulee. Joo. Ehkä munkin pitäisi innostua tuosta. Hieno peli sinänsä. No otetaan sitten tässä toinen muistelu. Sä olit tuota mun kanssa tekemässä tämmöistä häikäilemättömän populistista vallankumousta kauppakorkeakoulun edustajistossa. Ja, pienen niin kuin arpomisen jälkeen päädyttiin vielä tämmöiseen ultrapopulistiseen puolueen nimeen kuin Vapaa Vaaliliitto. Mm. Me voitettiin ne vaalit semmoista todella tylsää komboa vastaan kuin Kytky 1 ja Kytky 2, joka niin kuin oli jo nimenä ihan pöljä ja ansaittiin voitto jo tuolla tasolla, mutta sä olit siinä tuota, yksi niistä ääniharavista, eli tuon Anita Eliassonin kanssa, niin tässä laitetaan tähän screenille nämä meidän huikeat läpimenneet, mä siellä pääsin viimeisellä sijalla, last but not least, läpi kuitenkin tänne vallankammariin. Tämä opiskelijapolitiikkahan sitten niin kuin on usein tämmöinen ponnahduslauta sitten tänne valtakunnankin politiikkaan tai kunnallispolitiikkaan, niin voisi vähän muistella tätä, miten tämä nyt meni ja miten me nyt voitettiin nämä vaalit. Kerros pari pointteria. Joo, aloitin itse opinnot kauppakorkeakoulussa 92 ja sittenhän me oltiin jo kokeneita opiskelijoita tässä vuonna 1993 ja silmät kirkkaina haluttiin muuttaa maailmaa ja nähtiin se istuva establishment kovin tunkkaisena, pölyttyneenä ja oli syytä saada muutosta. Sen takia tämä ylioppilaskunta oli niin kuin suurten tunteiden pelikenttä. Ja todella siis mehän lähdettiin muuttaa maailmaa. Mä itse lähdin en perustamaan, vaan niin kuin henkin herättämään uudestaan tämän balanssiympäristökerhon. Sitten syntyi myös tällä meidän Vapaa-Vaaliliiton porukalla Rubicon-niminen filosofinen ajattelijoiden kerho, ja me pistettiin voimat yhteen ja luotiin tämä Vapaa Vaaliliitto. Silloin puoluepolitiikka loisti poissaolollaan KY:n, kauppakorkeakoulun ylioppilaskunnan kuvioista, ja en rohjennut ja enkä uskaltanut niin kuin tuoda tämmöistä niin kuin vihreyttä siihen kenttään, vaan sen sijaan niin kuin tämmöistä vaan niin kuin uudenlaista raikasta ajattelua, ja se yhdisti meitä kaikkia. Joo. Ja myös ehkä vähän niin kuin raittiimpaa kulttuuria, että tuntui, että se Kytky ja Kuji oli aika tämmöinen niin kuin huuruinen porukka. Joo, tosi Petteri Harjulahan on Suomen parhaita viinimaistelijoita, niin. Joka oli niin. Meidän sit puheenjohtajaehdokas, kun tuo Anita ei sitten niin kuin ääni harvana valittu siihen, niin hän on vieläkin kyllä tilaa häneltä viinejä, että suosittelen muillekin. Ainakin meidän sloganit oli ihan teinitaso, että tuossa kattelin niitä vaan läpi, niin Mömmö sanoi, että sen slogan oli, että Mömmö ei nuku, ja sitten sen kuva oli nukkuva Mömmö. Ja sitten toi oli tuo J.P. Sihvonen sanoi, että hänen slogan oli, että vahingossa vaaleihin, äänestä edes säälistä. Ja sitten mulla oli tämmöinen oikein kunnon filosofi teiniveto, että Neil Youngin biisi, että it's better to burn out than to fade away, joka on kyllä ihan Mun mielestä se on komea. Se oli hieno ja toi semmoisen niin kuin varmaan kansainvälisen tuulahduksen tämmöisen ihan englanninkielen kautta. Koska ajattelee, mitä meidän niin kuin 400 hengen, joka vuosittain otettiin se reilu 400 opiskelijaa sisään, niin montakohan ulkomaalaista opiskelijaa siellä oli? Ei käytännössä ketään, jos me ajatellaan nyt tänä päivänä Aallossa kauppiksessa aloittaa 40% maisteriohjelmissa ulkomaalaisia opiskelijoita. Joo, itse asiassa Olli Muurainen, terkkuja vaan sinne Pilneisiin ja Singaporeen, niin toi, hän rekrysi mut, että teillä oli jotain ihmiskautteja siinä. Mä en ollut siinä ihan avaavassa porukassa, mutta sitten toki pääsin sisäpiiriin, mutta mä olin tuommoisen kvantitatiivisen suunnittelun peruskurssin opettaja Outi Lantto,
rekrys mut siihen vetään sitten ne harjoituksia, niin mä sain koko 420 luokan niin kuin exposureit siitä. Saanko tähän väliin muuten kuulijoille kirkastaa tätä nimipolitiikkaa? Eli itse olin siis numero 3 Meri Peltonen, koska olen vaihtanut nimeni Löyttyniemeksi tässä jo reilut parikymmentä vuotta sitten avioliiton myötä. Ja Mömmöllä viitataan itse asiassa Markus Jaakonsaaren, joka on ollut myös koripallossa mun lempinimi, joten tämä kuulijoille selvennyksenä. Joo, mutta on niin kuin mielenkiintoinen nimilista ja ihan mahtavaa on ollut palata näihin muistoihin. Mitäs muita nimiä sulla nousee täällä? No toi Julianna Borsos, hänhän oli meidän KV-ministeri, sitten Olppu, vahva selkä siellä ja sitten tuo Jussi Majamaa, vanha yhtiökumppani. Jengi on sitten ihan hyvissä positiossa. Ja suosittelen siis muillekin, että tämä verkottautumisteoria siis sanoo, että kyllä niin kuin ihmisten kannattaa jo melko nuorena aloittaa se ja ei sitä ainakaan haittaa ole. Ei. Ja täytyy tunnustaa, itse oli hieman kyynisesti. Mä olin jo menossa Lontooseen investointipankkiin jo siinä niin kuin nuorella iällä, että tämä oli mun life goal, niin CV, sen oli hyvä saada hieman järjestötoimintaa. Niin. Eikö sitä erityisesti Briteissä arvosteta ja kyllä siellä Kvantsun podiumilla tuli tutuksi. Mutta ehkä semmoinen nimi, minkä mä myös nostan, täällä on monta tuttua nimeä, niin terveisiä Ouluun Tomi Lantolle ja Tomin kanssa sitten rakensin vuonna 95 hallituksen ja Tomi oli mun varapuheenjohtaja ja siinä sitten huomasi, että jopa yli näiden rajojen eli Vapaavaaliliitto ja Kytky voivat toimia yhdessä. Ihanaa ja eikö Tomilla tämmöinen niin kuin ruokakeiterin imperiumi antele? Kyllä. Joo. Näin se menee. Hyvä, mutta tätä voisi vähän nyt, käsittääkseni olet vihreiden edustaja tuolla Espooseen mahdollisesti menossa kunnallisvaaleissa, niin vihreäthän mun mielestä ei ole niin kuin populistinen puolue ja on tavallaan ylpeästi sitten ei-populistinen puolue, mutta toimiiko se? Tavallaan nyt voitaisiin kohta mennä tähän ympäristöaiheeseen, niin tavallaan se hieman niin kuin tavallaan ideologinen jyrkkyys ei miellytä sitten sitä niiden Joonin kanssa, tavallaan, jotka haluaisivat olla hieman kaupallisempia, sanotaanko näin. Joo. Mä haluaisin populismille semmoisen kunnianpalautuksen. Ja mä arvostan valtavasti sitä, mitä persut teki politiikalle Suomessa. Ja tietyllä tapaa niin kuin toi takaisin sen politiikan voiman ja ihmisille tärkeiden asioiden teemojen niin kuin voimannäytön. Ja siinä mielessä mun mielestä populismi on aliarvostettua. Mun mielestä sitä on syytä harrastaa. Vaikuttajien ei pidä unohtaa, että kenen asialla he ovat. Toisaalta olen niin kuin myös pragmaattinen siinä mielessä, että ei pidä tietenkään mitään vetää överiksi. Että jos niin kuin lähdetään semmoiselle helppo niin kuin heikkimäiseen ääntenkalasteluun, niin siinä ei niin kuin kauaa hyvä heilu, mutta kyllä mä ajattelen näin pragmaattisesti, että pitää osata myydä se ajatusmaailma ja vihreiden yhtä lailla, kuten kaikkien puolueiden, pitää osata ymmärtää, mitä halutaan ja sitten olla samalla niin kuin uskollisia sit sille niin kuin arvopolitiikalle, mitä halutaan viedä eteenpäin. Että se on semmoinen taitava balanssi. Vielä palaten näihin ylioppilaskuntamuisteloihin, niin itse hain hallituksen puheenjohtajaksi ja siinä sitten lopulta onnistuttiin. Ja yksi tärkeä rooli sillä sloganilla oli, kun koettiin, että ylioppilaskuntapoliitikot ovat vieraantuneet raflasta ja tavallisten opiskelijoiden maailmasta sinne Pohjoisrautatien kadun niin kuin hämäriin toimistosokkeloihin ja viinan huuruisiin kokouksiin. Yes, hyviä aikoja. Ja kabinetteihin. Niin meidän vaalislogan oli, että koko hallituksen, että käymme raflassa kerran viikossa syömässä. Kuulosti pateettiselta, se toimi. Mä muistan sen vielä 25 vuottakin jälkeenpäin ja se jäi ihmisten mieliin. Jalkaudutaan kansan pariin. Juuri näin. Aivan loistava. Mutta on siis tämäkin, mekin ollaan varmaan ultraporvareita kaikkien mielestä. Mä oon siis sitoutumaton. Teekkareiden kanssa omistettiin Ameria ja sieltä tuli Lordi Moin ja tarjoukset ja muut. Mutta teekkarithan jotenkin koki niin kuin KY:n ja sen rahat jotenkin niin kuin vastenmielisenä. Ja ne ei oikein osannut pelata sitä Amerikorttiakaan oikein. Ja sitten tämä vähän tuli sitten, kun Aalto-yliopisto yhdistyi. Siihen tuli TKK ja HKK ja sitten Taikki. Sitten menit Aaltoon sinne tutkijaksi. Hän tuli varmaan porvariskavaa. Taikki varmaan ehkä siellä sitten oli
oli siellä vasemmisto kuplassa enemmän, mutta niin kuin yllättävää niin kuin kiihkoilua teekkareiden ja niin kyltäreiden välillä oli. Niin näikö se sitä aikaa, että oliko se kuinka repivää yhdistää? Mä näin sitä hyvinkin niin kuin sisältäpäin, sillä olin hetken kauppiksella, mutta mä olin TKK:lla töissä pitkään. Ja sitten aloitettiin tämä koko innovaatioyliopiston suunnittelu ja olen elänyt sen työroolissa. Se oli niin kuin tosi haastavaa aikaa. Eli totta kai sitä tehtiin niin kuin myös valtavan innostuksen vallassa, mutta että tämmöisen niin kuin kolmen titaanin niin kuin egot ja identiteetit pistetään yhteen. Ja se sama koski myös ylioppilaskuntamaailmaa ja ehkä erityisesti TKY, KY-puolella, koska toki on niin, niin pieni tekijä sitten, jos me mitataan asuntovarallisuudella tai niin kuin sijoitusvarallisuudella ja muulla. Ja onhan se selvää, että totta kai se koko yhdistymisprosessi oli niin kuin äärimmäisen työläs. Ja se ensimmäinen vaihe oli niin kuin pitkä ja niin kuin vaikea, semmoinen pihtisynnytys sanoisinko. Ja sitten se toinen vaikea vaihe oli vielä sitten tämä koko kampuskysymys, Helsinki, Espoo, Otaniemi, Töölö ja plus kaikki muut, Vaasat, Lahdet, Porit, Mikkelit, nämä. Ja nyt kun se on aikoinaan punnerrettu kuntoon, Aalto on niin kuin upeassa kuosissa ja toimii hyvin. Mutta ylioppilaskuntamaailman puolella, niin tietystikin siinä oli valtava määrä jännitteitä, koska KY:n omaisuusmassa per jäsen hän oli aivan eri luvuilla. Joo. Ja ekonomit osaa sijoittaa. Kyllä. Ja sitten no siinä 90-luvun loppupuolella lopulta sitten Moine sen niin kuin Amerin kanssa teki kauppaa ja lopultahan lopputulos tiedetään ja sitten kun AY:tä synnytettiin, niin olihan se niin kuin tietysti mua ei käy yhtään kateeksi niitä ylioppilaskuntasukupolvia, jotka teki niitä kauppoja. Eihän ne asioinut muuta kuin juristien ja pankkiirien kanssa ja väänsi ja käänsi niitä sopimuksia. Ja luulen, että juristit oli se porukka, joka tästä prosessista hyötyi eniten. Se oli erittäin vaikeaa, kuinka paljon pistetään yhteiseen kassaan, kuinka paljon kauppatieteilijöiden niin kuin omaan yhdistykseen. Nythän se pöly on laskeutunut jo aikoja sitten ja niin kuin asia on niin kuin hyvinkin kunnossa ja AY toimii upeasti ja toimin heidän kanssaan myös työssäni, mutta että joo. Kyllä ne on ollut vaikeita vuosia, että ei käynyt kateeksi niitä puheenjohtajia ja hallituksia, jotka sitä väänsi monta vuotta. Joo, näin se on. Ja nyt tavallaan mun mielestä tämä, kun metro tuli sinne lähes Helsinkiin eli Espooseen, niin, ja sitten sen lisäksi vielä tämä Aalto Executive Education Site, sen meidän vanhan Runemerin kadun tilan, niin tämä on mun mielestä ihan hyvin niin loksahtellut paikalta. Joo, mun mielestä nyt, ja nimenomaan oli erinomainen päätös, että Aalto-yliopiston päämaja siirtyi Dipoliin, siitä vanhasta Otakari ykkösestä, joka oli TKK, ja nythän se on kandikeskus, Dipoli toimii niin kuin Aallon pääkallon paikkana, ja siinä on musta niin kuin täydellistä symboliikkaa, ja nythän jää nähtäväksi, että miten AY nyt, AY, TÄFFÄ, KY ja kaikki toimijat rakentaa nyt tätä uutta opiskelijakeskusta, joka tulisi siihen hyvinkin lähelle sitä niin kuin kemian tekniikan korkeakoulu ja metroaseman. Eli aika näyttää, että mikä on se uusi uljas ylioppilaskunta. Joo, ja mä oon Tampereelta, Tapparan matsi meni vähän penkin alle pronssipeleissä, mutta paremmin kuin Ilveksellä, mutta toi, siis Tamperehan meni perässä sitten ja ne on tavallaan nyt sit siellä, missä me oltiin joskus 5 vuotta sitten, että niin yhdistymisessä. Että. Joo, ja he ovat saaneet meiltä vertaistukea nyt, mutta samahan teki Itä-Suomen yliopisto, samoin Turussa tapahtui tätä konsolidaatiota. Ja nyt, mikä on mun mielestä mielenkiintoinen trendi, on tämä, että Oulussa, Lappeenrannassa tämä yliopisto-ammattikorkeakoulukombot, joka tuntui täysin niin kuin mahdottomalta ajatukselta, niin nyt niitä on rakennettu aika vahvasti. Että jää nähtäväksi, mitä tuleman pitää. Joo, tästä voisi muuten ottaa siis tämmöisen, jääkö Helsingin yliopisto yksin tässä muutoksen keskellä vähän arroganttina, mutta ehdotelkaa hyviä tyyppejä, niin mä voisin tästä ottaa ihan spessujakson. No nyt päästään vihdoin sinne EU-taksonomiaan, eli siis näissä landaajaksossa käytiin läpi tämä YK nämä
kestävän kehityksen kriteerit ja sitten myös nämä yritysten käyttämät ESG:t. Onko tämä mun mielestä mun päässä vähän niin kuin kohdistuu nimenomaan tähän ilmastoteko- ja DSG-kriteeriin, mutta kuinka laaja tämä on tämä taksonomia EU:ssa ja onko tämä totta, että se on vain ilmastoteko- ja kriteeri? Joo, se on mun mielestä vähän erikoistakin, miten se on mennyt mediassa ja julkisuudessa läpi. Ja ajatellaan se, että sillä valmistaudutaan niin kuin ilmastonmuutoksen sopeutumiseen ja sitten lisäksi myös tietysti hillintään. Ja näinhän se ei suinkaan ole. Eli tämä taksonomialla pyritään siihen, että rahoittajat pystyy identifioimaan yrityksiä ja hankkeita ja muita, jotka vastaa huutoon, eli näihin globaaleihin niin kuin ongelmiin ja kriiseihin, mitkä meillä on todella niin kuin käsillä. Ja jotka on niin kuin aivan ihmiskunnan kohtalon kysymys. Ja tässä taksonomiassa on nämä 6, eli 2 on ilmastonmuutokseen sopeutuminen ja hillintä. Ja sitten on vesistöt, meret, järvet, kaikki vesistöt, kiertotalous ja saastuttamisen vähentäminen tai hillintä. Ja sitten luonnon monimuotoisuus, eli biodiversiteetti. Joo, sä puhuit rahoittajista. Onko tämä enemmän pankkien, eli vieraan pääoman asia, vai niin kuin osakepääoman, eli osakesijoittajan asia? Ihan ensi alkuun muutama vuosi takaperin mä ajattelin, että tämä on todella täysin niin kuin sijoittajien työkalu, tämä EU-taksonomia, ja se on jollain tapaa siitä lumipallon lailla laajentunut, ja sen niskaan on ladattu valtava määrä odotuksia. Ja ajatellaan, että nyt kun ymmärretään, että tarvitaan todella massiivista transformaatiota ja odotetaan kovasti yrityksiltä, toki myös kaikilta muilta toimijoilta, ja ajatellaan, että se talouden maailma, jonka valta on mun mielestä suoraan sanottuna ylikorostunut meidän niin kuin sekä keskusteluilmapiirissä että ihan aidosti niin kuin tässä niin kuin päättämisen ja vaikuttamisen näkökulmasta aivan niin kuin kohtuuttomasti, niin se, siitä on tullut hyvinkin poliittinen työkalu. Ja tuntuu, että varsinkin Euroopan unionin tasolla odotetaan tältä uudistukselta aivan valtavasti. Että se on politiikan teon väline, se on tapa tätä Green New Dealia niin kuin viedä eteenpäin ja isosti. Ja kyllä mä uskonkin näin. Eli siitä on tullut vähän tämmöinen niin kuin koko yhteiskunnan asia. Ja toisaalta, kun siihen on otettu hyvinkin niin kuin vaikuttavia elementtejä, niin kyllä kaikki ovat heränneet. Ja myös varsinkin ehkä niin kuin sitten kritisoimaan ja katsomaan oman toimialan näkökulmasta sitä. Joo, mutta siis se on siis sekä osakesijoittajien että myös pankkien niin kuin tapa allokoida pääomaa ja kyllä tavallaan valita niitä vihreitä sijoituksia. Mutta tuosta sai semmoisen kuvan, että hieman sitä yhteiskuntaakin tuot siihen, niin pakko tämä tavallaan EUn New Horizon tai elvytyspaketti kansanomaisesti tuoda tähän mukaan. Ja ainakin täällä mun kanavalla löytyy paljon sen arvostelijoita, niin puolustaisi nyt kuitenkin vähän siis sitä, että jos ja kun todennäköisesti tämä menee läpi Suomenkin osalta, niin mitä hyvää siitä tulee tästä elvytyspaketin vihreistä sijoituksista. Vaikka äsken niin kuin totesinkin, että mielestäni niin kuin taloudella on niin kuin vähän ehkä liiankin suuri painoarvo meidän ajattelussa ja toiminnassa, niin kyllä mä olisin tässä, voisi sanoa, niin kuin suomalaisen yrityselämän nokkamiehen Antti Herlinin linjoilla. Eli kyllä Suomen kannattaa olla elvytyspaketin puolesta. Ja EU-tasolla nämä ratkaisut kannattaa tehdä. Suomen kannattaa olla siinä niin kuin yhteisen niin kuin asian äärellä, eikä pidä laskea pennin päälle. 4 miljardia niin, päälle. Niin. Mutta kaikki liittyy kaikkeen. Ja tässä taksonomiapaketissahan on oikeastaan 3 elementtiä. Siinä on taksonomia, sitten siinä on tämä kestävyysraportointi. Aikaisemmin puhuttiin tästä non-financial EU directive, ja joka oli vähän just semmoinen kapulakielinen ilmaisu. Se on hyvä, että se on muuttunut nyt kestävyysraportoinniksi. Eli ajatellaan, että tämän mekanismin kautta saadaan niin kuin paremmin ymmärrystä ja tietoa näistä muista kuin toivotaan, että jos me ajatellaan, että talousraportointiin informaatioarvo ja vertailtavuus on täällä, niin kestävyys, ilmasto, kaikki sehän on vähän niin kuin, ja sitä tehdään hyvin niukoilla resursseilla. Eli se nostaisi sen painoarvoa, jolloin sitten päätöksentekijät pystyy paremmin ja sijoittajat pystyy paremmin vertailemaan näitä. Ja sittenhän siinä on 3. osa siinä paketissa on vielä näitä tarkemmin rahoituspankkivakuutusalaa koskevia säädöksiä, jotka menee, sitten sun pitää kutsua jo seuraava
asiantuntija kertomaan niistä. Joo. Mukaistakseni tässä on enemmän niin kuin direktiivin ominaisuuksia kuin asetuksen, eli tavallaan siis kansallisella tasolla, jos sä oot valinnut vähän turhan tiukasti vaikka niin kuin jonkun kiinteistöjen energialuokituksen, niin sit sä tavallaan kärsit siitä, että mun mielestä tässä pitää olla niin kuin tarkkana, ettei tavallaan yli viritetä meidän niin kuin kansallisia kriteerejä, kun sitten tietää, että muualla EU:ssa sitten pelataan vähän löysemme. Niin. Eli tätä kannattaa mun mielestä niin kuin kansallisenkin lainsäädännön tasolla katsoa sitten. Ja toisaalta sitä pitää kyllä katsoa. Mun mielestä se on selvää, että on aina niin kuin lievää epäluottamusta niin kuin ehkä EU-jäsenvaltioiden kesken, että kuka tässä tekee ja kuinka paljon. Mutta kyllä mun mielestä Suomen niin kuin pitää nyt nimenomaan tähdätä ja katsoa niin kuin niitä todellisia päästövähennyksiä ja niitä todellisia toimenpiteitä. Kyllä me sitten loistetaan näissä niin kuin erilaisissa tavoissa mitata tai taksonomiassa tai raportoinnissa tai sijoituskohteena tai valtiona tai miten me pärjätään niin kuin SDG-kriteereillä mitattuna. Kyllä se tulos tulee sitten sieltä, mutta nyt me tarvitaan toimintaa ja niin kuin tekoja. Joo, ehkä toi oli mikrotason huoli, eli tavallaan me voi olla ollaan niin kuin vähän liian mallioppilas niissä niin kuin implementaatiossa, se on yksi mun huoli. Sitten täällä niin kuin makrotasolla mun megahuoli on, mä oon tämmöinen äijä, niin mä tykkään ydinvoimasta ja harvan, niin kuin no tietysti Juha Lipsanen sääli niitä lohia, mutta mun mielestä vesivoimakin on aika kiva. Ja mun mielestä nämä kaksi on niin kuin kaksi Suomen kannalta hyvin kriittistä energialähdettä, jotka mahdollisesti on tämän taksonomian ulkopuolella. Niin pelastaako tässä ehkä kuitenkin siis se, että tämä koskee lähinnä niin kuin uusia projekteja eikä vanhoja? Siis jos menee väärinpäin, että siellä niin. Joku suuressa viisaudessa on sanonut, että ydinvoima ja vesivoima ei olisikaan taksonomian piiriin kuuluvia. Mä oon erittäin yllättynyt siitä, että se vesivoima on niin kuin tämän debatin kohteena, koska ydinvoima ei niinkään, koska jos me ajatellaan, että EUn vahvin valtio on Saksa ja ajatellaan niin kuin tätä vuosikymmenten historiaa, mikä Saksalla on niin kuin, suhteessaan ydinvoimaan ja nyt vielä tätä energiavendeä ja kaikkea muuta ja Chernobyl ja Fukushimat, kaikki me tiedetään nämä, niin se ei yllätä, että se on hyvin vaikeaa sisällyttää siihen pakettiin. Mutta vesivoiman osalta se on musta niinku todella vaikea ymmärtää, että miten nyt, jos vesivoima ei ole niinku uusiutuvaa, niin mikä sitten on? Ja sen niinku riskitasot on niinku aivan eri luokkaa kuin vaikka ydinvoimalla. Ja samoin sitten kaikella energiatuotannolla on kiistämättömiä vaikutuksia luontoon ja sitä kautta meihin ja ihmiskuntaan. Eli ei ole niin kuin päästötöntä ja ongelmatonta energiamuotoa, se on selvää, mutta näkisin, että ne niin kuin kaksi pitää ihan erillään. Ja sitten ehkä tässä taksonomiassa pitäisi välttää sitä, mikä on ollut mun mielestä koko tämän päästökauppajärjestelmän ongelma, kun sen ulkopuolella on vaikka kuinka monta toimialaa, jonka päästöt ovat valtavia. Eli kyllä tähän niin kuin nyt tähän taksonomian piiriin pitää jotenkin ympätä kaikki nämä relevantit toiminnot ja saada ne, niin kuin, kuinka kivuliasta se sitten ikinä onkaan, mutta se on ehkä tehtävä. Joo, ja tässä mun mielestä nyt kannattaa suomalaisten niin kuin meppiä ja neuvottelijoiden olla nyt astialla ja liittoutua sitten näissä muiden Pohjoismaiden kanssa, näin mä toivoisin sitten. Ja niin. Tosiaan pakko nyt konservatiivisen tänään nyt sitä ydinvoimaa ja katsokaa se ei riitä Korholan jakso, sieltä löytyy kyllä puolustelua ja itse asiassa Juha Lipsasen jaksosta löytyy sitten jopa turpeille puolustelija, jossa mä oon kyllä jo, täytyy sanoa niin kuin jo vähintäänkin aidolla siinä sen suhteen. Mutta vaikeita asioita noi on ja mun mielestä siis se energiavende on ihan typerä päätös Saksalta, mutta voin olla väärässä, että olin vahvasti tuulivoimaakin vastaan ja nyt se näyttää toimivan itse asiassa niin kuin tosi nätisti ilman tukia, että ei näissä kannata olla mun mielestä kovin niin kuin dogmaattinen. Niin. Joo, ja siinä nähdään se, niin kuin, se skaalautumisen voima. Eli ne ratkaisut on ihan erilaisia, sit kun niitä viedään niin kuin isosti ja oikeasti käytäntöön. Ja sitten ne niin kuin keskinäiset kannattavuudet muuttuu. Ja kun päästäänkin pois sieltä marginaalista ja sieltä niin kuin vaihtoehto puuhastelusta siihen niin kuin isoon skaalautuvaan bisnekseen, niin kyllä se näyttää ihan erilaiselta. Joo, ja siis aina tulee uutta nyt. Mua heriteltiin, että tämä Power to X, niin kannattaa ottaa aiheeksi, että kaikkea tulee. Että, joo,
Kyllä tässä on tekemistä, kun ottaa nämä kaikki haltuun ja bitcoinit ja vetytaloudet ja vaikka mitkä. Et kyllä siinä on vähän miettimistä, mutta mä korostaisin, nyt ei pidä unohtaa, että kyllä meidän pitää niin kuin vähentää sitä energiankulutusta ihan aikuisten oikeasti ja isosti. Että se ei ole nyt vaan sitä, että miten se piirakka jaetaan ja miten sitä tuotetaan taas lisää, vaan kyllä sitä pitää vähentää. Joo, ja sitoa, niin kuin mulla oli tämä kompensoida, kyllä. Niin tavallaan hiilinielut on tosi tärkeitä kanssa, että siis kolikon toinen puoli. Hyvä, tämä nyt ollaan vedetty tietty kaari tästä, tiedä kuinka loogista on ollut koriksesta opiskelijapolitiikan kautta sitten niin kuin tähän EU:n taksonomiaan, mutta onko tämä nyt kuitenkin optimistista aikaa? Luuletko sä, että nyt teknologia ja hyvä tahto korjaa nämä maailman isot ongelmat vai ollaanko me nyt yhä kuilun partaalla sun mielestä? Korona on antanut mulle aika paljon optimismia. Jos me nyt ajatellaan, miten maailma on reagoinut tähän koko pandemiaan ja kuinka iholle se on tullut meille niin kuin, työssä, siviilissä, kansakuntina ympäri maailmaa, niin se luo mulle toivoa, koska me nähdään, että me pystytään niin kuin saamaan ne helikopterit niiden rahapussien kanssa liikkeelle vaikka. Eli nythän sijoitus, niin kuin rahaa löytyy, tekoja löytyy, toimintaa löytyy ja todella niin kuin massiivisia manöövereitä. Eli rajojen sulkemisia ja kaikkia tämmöisiä toimenpiteitä, ja mihin lääketeollisuus on pystynyt tämän niin kuin rokotteen tuottamisessa. Me tarvitaan vähintään vastaavan kokoluokan muutoksia nyt, kun me klaarattaisiin tätä ilmastonmuutosta, ilmastokriisiä, lajikatoa, jotka on todellinen uhka koko ihmiskunnalle. Tartuttaisiin edes puolella sillä päättäväisyydellä niin kuin näihin aiheisiin nyt tästä vuosiksi eteenpäin, niin musta tuntuu, että se Pariisin sopimuksen henki voitaisiin jopa saavuttaa. Myös tietysti nämä Amerikan presidentinvaalit luo toivoa siihen, että muutos on mahdollinen. Toisaalta, kun katson tiedemaailman konsensusta ja kuinka vähän tieteen ja tutkijoiden suosituksia otetaan todellisessa päätöksenteossa huomioon, tai katsotaan Ranskan keltaliivejä tai mitä tahansa, niin voisin sanoa, että mä oon tosi pessimistinen. Joo. Eli miten kulutusluvut, miten käppyrät niin kun osoittaa vaan niin kun jatkuvaa kasvua, niin se on niin kun todella vaikea nähdä, että miten me pystytään niin kun ikinä pysymään 1,5 asteen yhteiskunnassa. Nythän me mennään sitä 3 asteen uralla. Joo. Toisaalta. No niin. Tähän on hyvä varmaan päättää. Onko sulla vielä tähän loppuun joku ajatus, jonka haluaisit jakaa tänne neuvottelijayhteisöön? Mä haluaisin kysyä sinulta, että mitä kaikkea oot oppinut? Sulla on todella monipuolinen niin kun, kattaus näitä erilaisia vieraita. Mitä sä oot löytänyt uutta näistä kaikista eri mielenkiintoisista keskusteluista? Joo, tosi hyvä. Kyllähän tässä on 80 jakson historialla oppinut ihan valtavasti ja tosi hienoa, kun lähes kaikki vieraat ketjuttaa mulle sen seuraavan pallon. Ja kyllä on tämmöiset niinku isot faktorit, mitkä ajaa tätä maailmaa eteenpäin. Mutta mä sanoisin, että tämä on niinku hyvä yhdistelmä esimerkiksi ottaa joku tosi hyvä kirja jostain alueesta, vaikka nyt se Tiina Landa on, niinku, hänhän kirja käännetty niin kuin englanniksi, se on niin kuin ihan globaali opus. Ja sitten niin kuin oppia vaikka nämä niin kuin kestävän kehityksen kriteerit ja ESG niin kuin oikein niin kuin hyvin, että mulla on aika huono se tietämys ennen sitä jaksoa, ja nyt on aika hyvä. Ja. Niin tämän tyyppisiä asioita. Ja ota seuraavaksi vaikka tämä Bill Gatesinkin kirja. Siinä on hyvin ajateltu, miten sitä muutosta viedään niin kuin eteenpäin. Mutta ehkä näin loppukaneettina toteaisin, että kyllä meidän pitää ryhtyä toimintaan. Että toivo on valumassa vähiin ja samoin niin kuin se tiimalasi on lopuillaan. Eli on aika toimia entistä kestävämmin ja päättäväisemmin, ja mä uskon, että se on mahdollista. Joo, tuohon on hyvä lopettaa. Mulla on ollut vieraana Meri Löyttyniemi, ja me ollaan puhuttu aika lailla kaikesta, mutta erityisesti EU:n taksonomiasta. Kiitoksia vierailusta. Kiitos. Ja kun olette tänne saakka katsellut ja kuunnellut, niin laittakaa Hankanema tilaukseen ja pistäkää noihin matkan varrella tulleisiin kysymyksiin ja ehdotuksiin. Kiitoksia. Oli mukava olla.